Niin moro YouTube. Elikkä nyt me pelataan vähän Akari.iota, ei tää tule mun vanhalle kanavalle. Koska tää on niinku ilmoitusvideot, mulla on uusi kanava ollut jonkun aikaa. Olen unohtanut tehdä sitä videoita siltä kanavalta. Ja tehdään tällaisia ilmoitusvideoita, että mulla on uusi kanava. Sori siitä, koska siitä on aikaa jo ollut, kun mulla on ollut uusi kanava. Vaikka kuinka kauan. Tuli pelaaja, kasvamaan söin. Niin. Toikin tuli mun suuhun ihan lisää pikku palaa fyy. Mä syön näin nyt fyy. Ja se on onnistunut. Syö se. Miksi mä en syö sitä? Niin uuden kanavan nimi on TR.pelaa. Jos te ette löystä sillä nimellä, niin kirjoittakaa sinne vaan mokuilla-osa 2 ettikää sellainen video, kenet on tehnyt TR.pelaa. Tää on joku low. Hirveästi pelaajia. Takas. Tonne. Ikalla tulee liikattua hirveästi joku splitannu. Ei, mä menin vahingossa tollaseen. Voi vahingossa teen oudon jutun, joka ei ollut yhtään järkevää. Splittaan. Elikkä jos tollaseen isoon möhkylään menee, niin sit se tulee meiltä moneksi pikkupalloksi, että sanotaan splittaamiseksi. Voit splitata myös niin silleen, että sä painat tosta. Nyt mä näköjään menin suoraan ton suuhun. No aloitetaan alusta. Ei, okei. Mä oon kyllä ollut varmaan niin samankoiset, että se on työ mun pikapelaajia. Tää on vaikeeta kännykällä. Oho, tää on splittas. Eikö se taisi mennä sellaiseen iso juttu? Niin, pelataan. Häntä tulee sille vanhalle kanavalle, niin kuin varmaan huomaatte sitten. Ei, typerä punainen. Origini. Mennään vaikka Steam. Kirjoitin väärin. Steam. Jos kirjoittaa joten tällaista, niin tulee tuolla oma skinni tohon. Ja siisti näköinen. Siistiä. Pelaa. Mä lopetan tää video seuraavan kerran, kun mä kuolen. Doge on kiva. Ja Doge aika mun mielestä paljon. Voisin vielä vähän kerätä massaa. Ja sitten sen jälkeen. Tuohon tuli joku pelaaja. Isompi pelaaja, mä menen sen kimppuun. Ei, Steam. Sä pukita. Sinne. Syö se. Ei. Tuossa pelaaja. Joku sininen. Tää oli Fanno Gaming. Fannoska Gaming. Tuolla on niin paljon pienet, mutta pakkaa. Minion menee. Syödään Minion. Sekä kepeästi. Ei, Minion. Lähtö. Ja Finland. No niin, mä voin melkein syödä. Ihan. On onneksi Steam-kaveri. Steami, ollaanko kavereita? Ei, no. Pikapelaaja, mennään tänne. On sen yleensä. Tohon just tuli pelaaja. Ei, siinä tulee. No siinä on näkymätön. Et sitä ei silleen näe, mutta kun törmät, niin sitä et enää pääse. Hei Finland, sä et pystynyt syömään mua. Hehehehehe, sellaista, noniin. Faceplantille jäin. Joo, eihän tää video tässä. Tosiaan käykää kattoo uusi kanava. Tällä kanavalle ei tule enää yhtäkään videoa. Se ois moi.